Ladies and gentlemen, for the first time in over 40 years, the five young men in the picture projected on the wall, these five guys are gonna sit down behind that table, and they are called Hanoi Rocks! Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, please welcome to the stage Nasty Suicide, Sami Jaffa, Michael Monroe, Andy McCoy, yeah, the marching order, and then Jeep Casino, ladies and gentlemen. Ja syy siihen, minkä takia olemme tänne kokoontuneet, and the reason why we are all here is the blonde man sitting in between of the... Let it all hang out! Michael, I feel better now, thank you. Sun 60-vuotis juhlakeikka niin toteutuu 23. syyskuuta, eli muutama viikon päästä, ja sen kunniaksi me olemme täällä. Alkuperäinen Hanoi Rocks lineup päättää pitkän illan Helsingin jäähallissa. Niinpä niin. Ensinnäkin tervetuloa kaikki. Joo, tämä oli tämä ilmoitusluontoinen asia, että tätä nyt on puhuttu jo vuosikausia, mutta tämä nyt tuli kasaan tilaa ihan luonnosta. Ajattelin, kun kaikki tulee olemaan talossa kuitenkin, niin tässä on sellainen mahdollisuus ja tehdä tämmöinen alkuperäinen laina, vetää muutama biisi ja ajattelin, pitäisin yllätyksenä aluksi, mutta sitten toi, puhuttiin kundien kanssa, että ne olisi vähän nuija sitten faneille, jos saa jälkeenpäin joku ihmiset kuulee, että mä oon tehty semmoinen, niin ajattelin, että se olisi reilu faneet ja kaikkia kohta, että kaikilla on mahdollisuus tulla todistamaan tätä tapahtumaa, niin pitää se julkiseksi täällä. Maksotte flibareista. Andy maksaa viulut, maksa velkas. Joo, niin eikö se hieno? And Jeep Casino. Andy, sä oot myös tässä niinku juhlinut 60-vuotias, ja kun Michael soitti sulle, niin mä voisin olettaa, että ei siinä nyt kauan mennyt sopia, että tämähän on ihan mainio tapa myös omiin juhlallisuuksiin liittyen. Vittu mä mitään bileet kelan, mä kelasin hyvän rock and rollin. Juuri näin. Nasty Suicide, sä oot viime aikoina operoinut ihan kristityllä nimelläsi Jan Stenfors, ja Stenfors-yhtyöltä tuli ensimmäinen albumi tuossa keväällä, mutta mä veikkaan, että tää ei varsinaisesti nyt niinku perhepiirissä herättänyt pahennusta, kun sä ilmoitit, että poikkea tuossa perjantaina eräänä vanhojen kaverien kanssa jäähallin lavalla. No joo, en mä kertonut vielä, mutta nythän ne asian tietää. Ei se mitään pahennusta herätä, tietenkään. Tämä on niin kuin selvä juttu, tämä on aivan niin kuin, no miksikä tätä nyt kutsuisi. Fenomenaalinen juttu, että yli 40 vuotta sitten niin kuin sama line-up, kenen kanssa soittanut silloin Tukholmassa, alettiin treenaa tunnelbaanassa ja mentiin piiloon styrkkareiden taakse, kun vaksit tuli sun muuta. Niin että me ollaan oikeasti sama jengi, soitetaan yhdessä ja kyllä mä niin kuin odotan sitä vähän niin kuin lapsi. Odottaa kärskiä. Onhan tässä perhoisia vatsassa. Tämä on ihan mieletöntä. Surreal. Feels like... Se on niin kuin epätodellinen tunne. Me ollaan kaikki tässä nyt. Eihän me ole nähty. When's the last time we saw each other? Vika keikka oli Tavastialla heinäkuun 27. vuonna 1982. Used to play with such talented musicians. Yeah, it pays to play with the best. We know that. Yeah. Jeep. The last gig we did together was... Jeep. Can I say? It's 27th of July in 1982 over here, apparently. It says, yes, apparently that was the last gig. So, okay. All right. On the countryside somewhere. Right here in Tavasti. In the Hicklands, yeah. Jeep, what was your first reaction when Michael reached out and asked you to play with the rest of the guys? My first reaction was like meeting up with old comrades. It's unbelievable. So the best thing is just hanging out with these guys today, and hopefully we get the pocket together to the gig later on. Yeah, we don't know what is going to happen. That's tomorrow's problem. It's nice to see these guys. Oh yeah, we have to play. I've been talking to them every now and then. Yeah. Oh, I almost forgot. We have to play too. Yeah. Shit, we gotta get to rehearsal. Show our bull races. Sami,
puolikkaana rytmiryhmää ja miehen, joka keskeytti lomansa saapuakseen tähän lehdistötilaisuuteen, niin, mikä sulla on itsellesi tunnelma tässä? Sä oot kuitenkin nyt tässä ehtinyt soittaa taas Michaelin bändissäkin jo pidemmän pätkän aikaa, yli vuosikymmenen suorastaan. Pikku lukki. Mehän soitettiin täällä Demolition 23 kanssa vuonna 1995 keikkaa, ja silloin Nassa oli siinä bändissä ja Standi tuli vetää. Siihen loppuun muistat, että joku 3-4 biisiä. Se oli Problem Child. Se oli eka kerta sitten tähän jälkeen, kun me vedettiin. Se vaan muistui se viba, mikä siitä tuli. Ja se oli ihan älytön, koska meillä on määrätynlainen kemia ja siitä ei pääse mihinkään. Kun nämä hörrät alkaa soittaa kimpassa, siitä tulee hyvä kaos. Taikaa. Ja sitten Jepen kanssa, kun mä en mahtaa odottaa, että pääsee soittaa Jepen kanssa vääntää. Että on, mä lähdin heti, kun Makke vähän niin kuin pihjas siihen suuntaan, että voisi tehdä jotain tällaista, niin heti messiin. Hyvät naiset ja herrat, alkuperäinen Hanoroks lineup. Vielä kerran järkevästi aplodit ja tästä siirrytään sitten one-on-one kysymyksiin. Mulla on tässä mikrofoni kädessä ja jaan sen sinne eteenpäin, jos uskallatte jakaa tämän muiden kanssa. Vai ahnehdittekö täällä ainoastaan omianne? Mä voin kysyä. Joo. Niin siis se oli ainoa kerta, kun me neljä ollaan soitettu yhdessä. Se oli siis Demolition 23-keikka. Silloin kun Andy tuli soittaa. Meidän piti opettaa, se oli sen omat biisit vielä. We had to teach me some songs. It's too late, problem child, whatever. That was the only time we've been together, four of us. Yeah. And then that was Jimmy Clark. Yeah. So then, this is the next... We haven't seen... When we're five of us were together, it was like 82 or something. So it's amazing. Feels... magical. Feels like and coming Jip's, home. And Jip's drumming is exceptional. It's not rocking, like, it's definitely radiant. Not, he's got his own kind of Charlie Watts kind of vibe that, none of these way more, copycat way more bands kind of missed the point. No double kick drums, not a speed metal, whatever, you know. And I we're a rock and roll band, pure rock and roll. Myself in shape. What? And I'm working on it, get it's myself in shape. Echo. Yeah, I mean, you never know. We might end up sounding like shit. And what if we like go over there and we fall over and stumble and can't even play, can't even sing? It'll be exciting to see, huh? I'm sure 90% of Finnish people hope that we fail miserably and they'll be happy. I love that. I seriously doubt that, but gentlemen, may I ask you if we take a photo op in front of the stage as well? If that's okay, we got the stairs here. Don't be shy. Alkaa ujostelko kysyä. Käy kysymyksiä suomeksikin. Saa, joo. I'm afraid they're all shitty hands. They're all so assured that they have the unique question that makes the whole story that they're afraid to share the information between themselves. Look, don't be so shy, motherfucker. We didn't come here for nothing, right? Andy on jo parra ja kaikkia tätä varten, mutta oikeasti. Special occasion. He shaved. Minkälaiset välit teillä on keskenänne? Se on joku puoli metriä, 20 senttiä suurin piirtein. Joo, jotain sinne. Hyvä. En tiedä, kun ei ole ehditty vielä tutustua tässä niin uudestaan sillä. Että just tämän tavattiin tuossa tuntia. Neljäterapeutin kautta erittäin hyvät välit. Andy on terapeutti. Sillä on ollut solun päässä koko pienen ikänsä ja nyt se on saanut sen auki. Deadlockit on vittumaisen. Ihan hyvät välit meillä on. Se on, vaikka väli meneekin lokavettä sillan alla, niin se ei kuitenkaan tavallaan vaikuta siihen, että meillä tuli jotenkin aika helvetin vahva side silloin pikkunatiaisena, kun me oltiin 17-18. Kaikkea paskahan tapahtuu elämän päivällä varrella, niin kuin perheenkin kesken sun muuta, niin ihan hyvä meno täällä on. Yeah. Sitten kun se on myös se, että me viisi ollaan tässä yhdessä, että onko se sitä... One on one, että kahden kesken voi olla erilaisia, on eri viivaa kuin se, että me kaikki olemme nyt tässä yhtä aikaa, niin sekin vaikuttaa siihen, että minkälaisia... Joo, tässä on vielä suicide twins. We don't, yeah. Asking about how we get along, I mean, we don't even know, so we haven't reacquainted ourselves yet with each other, there's five of us, but if there's like me and Andy, two of us separately may have some issues from the pet, whatever, but altogether, five of us, it's great, magic. This is how we left... started our lives. And a very dysfunctional brotherhood and we're works beautifully for us. It's a family affair. Yeah. Next question, please. A family
I got all my brothers with Morjesta. Me. Sellainen simppeli kysymys, että missä vaiheessa saitte lukkoon tämän lineupin, että päätitte lopeta tätä tapaa? Missä vaiheessa niin saatiin lukkoon tämän? No siis siinä vaiheessa, kun onhan siitä koe... Olisiko se kuukausi sitten suurin piirtein? Joo, siis alun perin Jip oli... Mulla oli ideana tuoda Jip tänne soittamaan, kun Jip Casino-nimi on lähtöisin Casino Steel, The Boys-yhtiön Koskinsoittaja, se oli se biisi Jimmy Brown, jonka mä oon tehnyt cover-versio siitä, joka oli hänen ja Gary Holtonin levyllä. Niin meidän piti vetää se biisi ja se story olisi ollut se, että Jip Casino soittaa Casino Steelin kanssa. Hän sai nimensä Casino Steel, jota hän ihannoi ja diggaa ja tollain. Niin. Sitten me kelasin, että hey, wait a minute, Jip on tulossa, Andy on tulossa. Lähti myös toinen uutinen on se, että lämpäribändinä toimii Demolition 23. Ja Nasty hän on mukana siinä. Joka taita, kaikki viisi ollaan talossa samaan aikaan. No Andy hän, kun mä puhuin sulle puhelimessa, hän sanoi, sinä kutsui itsensä oikeastaan. Se, kun, mä oon kuullut, että sulla on joku 60-vuotias juttu. En mä nähnyt mitään mainossa. Mä kuulin. Ja mä olisin tullut, jos mun maailmankiertoja sallii, niin silloin mä olisin tulla heittää Tragedy. Ah, okei. Okay, cool. Okei. Okay. No joo, tervetuloa. Tähän, welcome to join the Merry Funeral Parade, come on join us. So, sit mä kelasin, että wow, mitäs jos tekisikin tällaisen yllätyksen, ja koko setin lopuksi olisi alkuperäinen Hanoi, niin että jengi varmaan olisi aika yllättyneitä. Mut sit mä kelasin ja juteltiin, niin kuin sanottu, että on saanut nuijaa, jos ei ihmiset saa mahdollisuutta tulla, jos ne haluaisi, ja kuulee jälkeenpäin, että me tehtiin tämmöinen. Se olisi vähän niin kuin, ja varsinkin fanei kohtaan, niin päätettiin sitten, että tehdään tämä julkistus ja tehdään se täällä Tavastialla, mistä me aloitettiin, lähdettiin maailmalle. Ja sitten tästä tulee sitten niin kuin ihan kaikki tietää, nyt on vielä pari viikkoa aikaa ostaa lentolippuja, matkustusta, mitä tahansa. Niin kyllä sillä lailla, ja onhan se, hyvin on muutenkin mennyt tähän tilaisuuteen, mutta niitä on vielä. Tässä voi olla joku, joo, kyllä mä sanoisin, että mä halusin tulla tänne ainakin, jos mä olisin mä. 2009 viimeisistä keikoista, oliko sä Sami jollakin niistä ja oliko 4-5 silloin saman aikaan lavalla? En ollut. Vika kerran, kun mä hengasin Make Andy kanssa kimpassa, oli tuolla Japanissa. Japanissa? Niin muuten olikin siis, joo. Toi Budokanissa. Budokani, joo. No, mä soitin siellä Joan Jett and Blackheartsin kaksi päivää ennen, jos mä jäin sinne. Budokka. Niin joo, en mä ollut niissä tämän uuden Hanoi-jutussa mitenkään messissä. Ei. Mikä se oli se vuosi, kun tämä tapahtui? 2005. Kolme. Joo, eikö siis... 2003. Postelina sitten se oli jo 2003. Joo, mä muistan. Silloinhan toi kello. Mä tulin sinne hotelliin, niin kello oli jotain 9 aamulla. Mä olin samassa hotellissa, mistä menin sinne alakertaan. Niin siellä kävelee Andy siellä skittakaulassa, se punainen Firebird, ja laulaa hämmentyneille japanilaisille bisnesmiehille. Ne juoksi pakoon sitä sinne, mikä täällä on. Sitten mä näin Makke oli siellä ostamassa jotain aamiaisleivonnaista tai jotain, ja mä tulin sen taakse ja sanoin, että maitoa! Mistä kääntyy? Mitä vittua sä täällä teet? Leipää! Ja tässä ei saa ikinä unohtaa sitä merksiä, joka on mestor, joka antoi meille ekana sarkan skulaa okay täällä. We need a Google, we need an Andy Google's translator. Koko bändin puolesta. Tulkki. Joo, kiitos Andy. Andy translator. Kiitos Andy. Mäkin kerron sitten yhden jutun, liittyy tähän Demolition 23-keikkaan Tavastialla silloin 90-luvun puolivälissä, ja meillä oli täällä yleisössä Mika Savo, joka oli sellainen niin kuin formula-kuskeja, Formula 1-kuskeja, ja hän oli kova Hanoi Rocks-fani, ja taitaa olla vieläkin. Ja siihen aikaan aika kuuluisa, en tiedä onko enää niin kuuluisa kuin silloin, ja hän sitten halusi ehdottomasti tavata bändin takahuoneessa, ja mä sitten kysyin tietysti bändiltä, että tämmöinen kuin Mika Savo tuolla on, no, siinä eka kysymys, että kuka se on, mä sanoin, että se on niin kuin semmoinen Formula 1-kuski. Niin Makke sanoi sitten se, että wow, cool, ehdottomasti. Ja sitten meni Andyltä kysyin, että meni kun Mika Salo, Formula 1 kuski, olisi tuolta, että onko se joku kuuluisa vai? Oli vastaus. Onko se mikä? Onko se joku kuuluisa? Onko se joku kuuluisa? Kuuluisa. Niin, mutta eihän tietenkään niin kuuluisa ollut kuin Hanoi Rocks. Ja nyt se näkee, kenenkä uran kaari on kestänyt nämä vuosikymmenet eteenpäin, niin kyllä se nimenomaan on Hanoi Rocks. Mutta kaikki kunnia Mika Salolle ja Formula 1-urheilulle.
Joo, se on kiva jätkä ja mä tapasin ekaa kertaa sen myös silloin. Mä oikeastaan tiennyt sitä, mutta joo, moi Mertsi, kiva nähdä. Yes. Eikö se ole, tämä on se paikka, missä me alettiin ja Mertsi on ollut avainasemassa. Ensinnäkin Suomen rock and roll ei olisi enää se tilanne, niin kuin, ilman mitä, ilman Mertsiä. Äijä vaan tehnyt enemmän finskin rockia, etteikö jo tuvi tuotto donnerit, jos siniperhot ohi vetää ja vitu joo, niin, kuten sanottu, Mertsi on sankari, suuri sankari tässä maassa. Ja tämä rock and roll, tässä, siis Suomessa on Albert Järvisen perintö kaikuu jokaisessa kitaristissa, joko suoranaisesti tai rantain kautta tässä maassa. Että, yeah. Mä oon iloisia. Kiitos Mertsi.